Elikkä Terhi, ole hyvä, kerro meille ERIAF-konferenssista lisää. Kiitoksia Elina ja hei vaan kaikille teille osallistujille ja tervetuloa myös mun puolesta tänne Ruokaprovinssi-kahveille, joiden teemana tänään on ERIAF. Ja minun nimeni on tosiaan Terhi Korpi ja mä toimin TKI-asiantuntijana täällä Seinäjoen ammattikorkeakoulussa ja olen aloittanut työskentelyni täällä viime vuoden elokuussa. Teen pääasiallisesti projektityötehtäviä tällä hetkellä projektipäällikkönä Tukka-hankkeessa, joka on näitä oikeudenmukaisen siirtymän rahoituksesta rahoitettuja turvealan kehittämishankkeita, mutta viimeiset kuukaudet mun työpöydälläni on ollut tällainen sana kuin ERIAF hyvin tiiviisti ja onnistuin näköjään laittamaan mikin kiinni. Kerron teille tästä ERIAFista ja sen toiminnasta. Jahas, nyt kuittaako joku, että diat vaihtuu? Tässä vähän hyvä. Mulla on vähän teknisiä haasteita. No ei haittaa, jos ei kamera. Ääni kuuluu. Hyvä. Kyllä. Eli tästä näkyy hiukan, että mitenkä mä tätä esitystäni on jäsennellyt. Eli aluksi kerro hiukan tästä ERIAF-verkostosta ja sen toiminnasta sekä sen jälkeen sitten hiukan näistä mahdollisuuksista, mitä tämmöinen verkostoyhteistyö tarjoaa maakunnallisesti sekä sitten ihan ruokaprovinssin tasolla. Ja esityksen lopuksi mulla on sitten hiukan asiaa tästä itse konferenssista, mitä nyt olen pääasiallisesti ollut järjestämässä. Ja aloitetaan heti syvästä päästä, eli mikä ihme on tämä ERIAF, mistä tässä nyt on moneen otteeseen puhuttu. Ja ERIAFhan tulee sanoista European Regions for Innovations in Agriculture, Food and Forestry, eli vapaasti käännettynä ERIAF on Euroopan alueiden verkosto maatalous-, metsä- ja elintarvikealan innovaatioiden puolesta. Tämä verkosto on perustettu Toskanan maakunnassa Italiassa vuonna 2012. Siellä nousi tämmöinen ajatus sille, että näiden innovaatioiden kautta me saadaan hyvinkin tätä ruoka-ala- ja elintarvikemetsäalan kehitystä eteenpäin, eli me tarvitaan tähän niitä uusia ajatuksia ja uusia toimia, ja niitä on helpompi isolla porukalla lähteä tekemään, kun yksittäiset alueet kaikki pyöriä vähän samojen teemojen äärellä. Ja Elina tuossa alustuksessa mainitsikin, että Etelä-Pohjanmaa alueena on ollut hyvinkin alusta lähtien tässä verkostossa mukana ja tosiaan Etelä-Pohjanmaan jäsenalue tai Etelä-Pohjanmaan liitto on varsinainen jäsen tässä ERIAFissa, mutta yhteistyösopimusten nojalla Seinäjoen ammattikorkeakoulu on hoitanut nyt sitten jo muutamia vuosia tätä verkoston toimintaa. Ja kuten tässä onkin kirjoittanut, niin tämä ERIAF toimii jäsenalueiden viranomaisten tämmöisenä epävirallisena yhdistyksenä, eli tuo yhteen nämä eri alueet ja eri viranomaiset ja sitten avustaa heitä löytämään yhteisen sävelen näissä asioissa. Verkoston päätavoitteet voisi summata 3, eli edistetään, tehostetaan ja kehitetään. Eli edistetään poliitikkojen integraatiota tähän innovaatiokehitykseen, eli että saataisiin meidän alueen poliitikot näkemään sen, että miten tärkeää tämä innovaatiot on näiden maa-, metsä- ja elintarvikealojen kehityksessä. Toiseksi halutaan tehostaa tätä Euroopan innovaatiokumppanuuden, eli European Innovation Partnershipin toimintaa. Eli pääasiallisesti maatalouden kestävyys ja tuottavuus ovat niitä asioita, mihin tässä panostetaan. Ja sitten kehitetään näitä alueiden välisiä innovaatiohankkeita. Kun ollaan kansainvälinen verkosto, niin luodaan myös sitä kansainvälisyyttä. Ja osallistuminen tämän verkoston toimintaan on täysin ilmaista ja se perustuu vapaaehtoisuuteen, eli ei kerätä mitään suuria jäsenmaksuja eikä siinä ole velvoitetta, että kuinka paljon mikin alue minnekin vuonna tekee. Ketä tähän verkostoon sitten kuuluu? Eli verkostossa on 50
3 jäsenaluetta, ja näiden jäsenalueiden lisäksi verkostoon on voinut liittyä myös tarkkailija-alueita. Ja näitä jäseniä ja tarkkailijoita on tosiaan 21 eri Euroopan maasta. Teidän näytöillä pitäisi näkyä nyt Euroopan kartta, jossa on tummanvihreällä nämä varsinaiset jäsenalueet ja vähän vaaleammalla vihreällä sitten nämä tarkkailija-alueet. Käytännössä oikeudet näillä alueilla on samat, oli tarkkailija eli jäsen, mutta nämä jäsenalueet ovat sitten yleensä näissä verkoston työtoiminnoissa enemmän mukana. Ja tämän verkoston toimintaa johtaa näistä jäsenalueista koottu Coordination Committee, mikä on vähän niin kuin tämmöinen puheenjohtajisto tai sihteeristö, joka käy läpi näitä yhteisiä linjauksia, yhteisiä ajatuksia ja tekee niistä sitten päätöksiä verkoston puolesta. Ja kuten tuossa mainitsinkin, niin Etelä-Pohjanmaa on jäsen, mutta Suomesta on myös monta muuta maakuntaa, jotka ovat tämän ERIAF-verkoston jäseniä, ja ne on listattu kaikki 9 tähän. Ja nyt jos on toisesta maakunnasta kuuntelijoita ja on teidän maakunnan unohtanut, niin pahoittelut tässä vaiheessa. Mutta Etelä-Pohjois-Pohjanmaa, Satakunta, Varsinais-Suomi, Kymenlaakso, Pohjois-Karjala, Etelä-Pohjois-Savo ja Lappi ovat mukana tässä verkostossa. No miten tämmöinen verkosto sitten työskentelee eteenpäin? Sehän on ihan mahdotonta, että kaikki tekee kaikkia yhtä aikaa. Niin tämän työskentelyn helpottamiseksi ja tehostamiseksi alueet on jakautunut tämmöisiin temaattisiin työryhmiin, jotka näkyykin tuossa kuvina. Ja kukin alue on voinut liittyä niin moneen näistä työryhmistä kun tahtoo, ja kukin työryhmä toimii sitten hiukan omien kannustimiensa mukaan eteenpäin yhteisesti näitä teemoja varten. Ja koordinaatio on aina jollakin eri jäsenalueella, ja nyt puhutaan niistä varsinaisista jäsenistä, mutta myös nämä tarkkailijajäsenet ovat saaneet liittyä näihin työryhmien ja niiden toimintaan mukaan. Ja merkittävänä haluaisin täältä nostaa sen, että Etelä-Pohjanmaa johtaa näistä tätä Food Systems-työryhmää, mikä on minun mielestä aivan erityisen hieno asia, sillä Etelä-Pohjanmaa on ruokamaakunta, ruokaprovinssi, kuten nyt ruokaprovinssikahveilla ollaan. Ja ruokaprovinssina meillä on alueella paljon elintarvikealan tuottajia ja toimijoita sekä myöskin näitä alkutuotannon ihmisiä, eli ollaan hyvinkin vahva osaaja tällä alueella, ja on hienoa, että me ollaan sitten niin vahvasti tämän verkoston toiminnassa mukana, että saadaan tätä työryhmää johtaa. Ja näillä eri työryhmillä on kaikilla, niin kuin mainitsinkin, niin hiukan erilaiset tavoitteet, ja niitä voi olla nyt, niitä oli ihan laidasta laitaan, mutta mä tähän keräsin 4, jotka oli yleisimpiä, eli tämä alueiden välisen yhteistyön lisääminen, kansainvälisten projektien suunnittelu, poliittisiin päätöksentekijöihin vaikuttaminen ja tiedon ja osaamisen lisääminen. Eli hyvinkin tämmöisiä kaikkia kattavia ja kaikkia koskevia tematiikkoja noista työryhmistä nousi eteenpäin tai ylös, kun tätä valmistelin. Mitä tämmöisellä verkostoyhteistyöllä sitten voidaan saavuttaa? ERIAFin tavoitteissa on mainittu rakenteelliset lähestymiskulmat ja niiden kautta sen koko elintarvike- ja metsäalasektorin parantaminen ja sen kokonaiskestävyyden lisääminen. Ja tämä ajatuksen taustalla on idea siitä, että yhteistyössä on voimaa, eli yhdessä tekemällä me saadaan suurempia vaikutuksia aikaan. Eli kun me ollaan liitytty yhteen verkostoksi ja pyritään tämän verkoston kautta moniäänisesti vaikuttamaan meidän alueellisiin päätöksentekijöihin ja sen kautta ehkä myös Euroopan laajuisiin päätöksentekijöihin siitä, että mikä tämän meidän alan kannalta on merkityksellistä ja miten saadaan tätä koko maatalous-elintarvikealaa kehitettyä eteenpäin, niin se on tässä nyt semmoinen niin kuin iso teema. Eli yhdessä rakenteiden muuttaminen parempaan suuntaan. Ja tämän ajatuksen taustalla, mistä tuo innovations-sana tuonne ERIAFiin tulee, on se, että ruoka-alan ja metsäpuolen kehittämiseen tarvitaan uusia innovaatioita. Meidän täytyy tutkia näitä uusia keksintöjä, uusia ideoita ja niitä hyödyntää tehokkaasti, jotta me voidaan pitkällä aikavälillä parantaa tätä sektorin
taloudellista kilpailukykyä. Sitten jos ajatellaan tämän ruokaprovinssin kannalta, että mitä hyötyjä voidaan sieltä saavuttaa, niin mä listasin tähän lyhyesti 5 asiaa. Eli tieto ja innovaatiot. Yhteistyön kautta me saadaan tietää uusista toimista, uusista tiedoista, mitä tuolla Euroopan tasolla on vauhdissa. Ja päästään ihan kuin kehityksen kelkkaan tässä mukaan, eli saadaan se uusin ja tuorein tieto sieltä meidän mukaan. Hankkeiden ja muiden toimien kautta päästään mukaan tutkimus- ja kehitystoimintaan ja pystytään itse sen kautta vaikuttamaan siihen, että miten tulevaisuudessa nähdään esimerkiksi jonkin elintarvikealan sektorin toiminta. Ja jos siellä löydetään erinomaisen hyviä kehityskohteita, niin päästään nopeammin kiinni sitten näihin uusiin ajatuksiin. Me kaikki tiedetään, että jos yksin lähdetään toimimaan, niin on todella paljon tehtävää. Eli silloin kun toimitaan yhteistyössä ja verkostossa, niin resurssit ja tämä osaaminen pystytään jakamaan useamman toimijan kesken. Ja silloin jos meillä on osaamista hienosti koko ruokaketjusta ja jollain toisella alueella on todella vahvaa ruokaketjututkimusta, niin nämä 2 osaamisaluetta yhdistämällä me saadaan aikaan sitten todella kiinnostavia synergioita ja tosi mielenkiintoisia uusia näkemyksiä ja vaikuttimia. Ja samalla verkostoyhteistyön kautta päästään lisäämään tätä kansainvälistä yhteistyötä ja tutustumaan uusiin samalla alalla työskenteleviin ihmisiin eri puolilta Eurooppaa. Aina on omasta mielestä ainakin kiinnostavaa jakaa tätä omaa tietoa ja osaamista ja samalla oppia hiukan uutta ja ehkä löytää uusia näkökulmia niihin omiin tuttuihin aiheisiin. Sitten voisin tästä ERIAFin vuosikonferenssista hiukan kertoa. Eli kuten tuossa alustuksessa ennen tätä tallenteen aloittamista mainittiinkin, niin ERIAFin vuosikonferenssi järjestetään tänä vuonna Seinäjoella. Ja tämä konferenssi tapahtuu siis ensi viikolla 11-13. kesäkuuta. Ja me ollaan järjestetty tätä yhteistyössä Etelä-Pohjanmaan liiton ja Seinäjoen ammattikorkeakoulun kanssa. Eli kuten aikaisemmin mainitsin, niin varsinainen jäsenhän tässä ERIAFissa on Etelä-Pohjanmaan liitto, mutta Seinäjoen ammattikorkeakoulu on vahvasti tässä toteuttamisen päässä mukana. Ja tänne Seinäjoelle meille saapuu noin 180 kansainvälistä maa-, metsä- ja elintarviketalouden asiantuntijaa eri puolilta Eurooppaa. Suurimmat delegaatiot olivat muistaakseni Espanjasta, Italiasta, Toskaanasta, eli sieltä perustaja-alueelta, sekä sitten Hollannista. Eli todella vahvoja maatalousalan maita, suuria tekijöitä EU-tasolla ja nyt ovat tulossa myös tänne meille Seinäjoelle. Mukana oli tutkimuspuolen ihmisiä, opetuspuolen ihmisiä, hankepuolen ihmisiä sekä poliittisten ja aluehallintojen ihmisiä. Eli todella laaja kirjo on saapumassa meille osallistujia tänne. Tämän vuoden teemana meillä on Regions for European Resilience, Regions as Change Makers for European Resilience and Sustainability, eli alueet Euroopan resilienssin ja kestävyyden muutoksen tekijöinä. Meidän nettisivut näkyy tuossa alareunassa, jos haluaa hieman lisää lukea tämän konferenssin teemoista ja varsinaisesta ohjelmasta. Mä olen lyhyesti tähän kertonut, että minkälaista toimintaa tämän konferenssin aikana täällä Seinäjoella tulee olemaan. Eli meillä on eri temaattisia puheenvuoroja poliittisilta vaikuttajilta ja eri alojen asiantuntijoilta. Lisäksi meillä on paneelikeskustelua alueiden roolista ruoka-alan sektoreiden kehityksessä ja ollaan ensimmäistä kertaa tämmöisessä ERIAF-konferenssien historiassa luotu posterinäyttely, eli meidän jäsenmaat tai jäsenalueet saavat tuoda omista tutkimuksistaan, omista hankkeistaan tai omista alueistaan postereita, eli tämmöisiä isompia julisteita, joiden kautta he pystyvät kertomaan ja valottamaan sitä oman alueensa toimintaa. Eli saadaan tämmöistä vertaisoppimista ja tiedonvaihtoa ihan läsnäolijoiden kesken jaettua todella tehokkaasti. Se on aina mielenkiintoisempaa kohdata ihmiset kasvokkain ja nähdä henkilöitä sieltä alueelta, kun pelkästään lukea esimerkiksi paperista, niin itse olen todella iloinen, että saatiin tämä posterinäyttely kasaan ja meillä on kokonaista 40 posteria tulossa tähän esitykseen.
Lisäksi olen iloinen siitä, että meillä tulee olemaan 5 todella kiinnostavaa vierailua eri eteläpohjalaisiin yrityksiin ja luontokohteisiin. Tullaan käymään muun muassa Atrialla, tutustumaan Atrian ketjuun ja sen toimintaan ja tähän sopimustuotantoon ja koko siihen pellolta pöytään ketjuun, mitä he tekevät. Sitten tullaan käymään ihan maatilalla ja suojametsäkohteella. Ja lisäksi käydään tutustumassa Pirulan tilaa ja Kyrö Distillery Companyin, eli päästään ihan näihin kiinnostaviin alueen elintarvike- ja ruokajuomapuolen yrityksiin vierailulle. Ja lisäksi perehdytään myös ruokalaboratorioihin, eli käydään tuolla Food Westillä katsomassa, että mitä he siellä tekevät. Ja sitten meillä on myös näiden eri työryhmien, joita tuossa aiemmin esittelin, niin heidän sisäiset kokouksensa tässä. Ja tämä konferenssin kesto on jaettu 3 päivälle ja kullakin päivällä on hiukan omat painotukset. Eli ensimmäisenä päivänä on tämä poliittisten ja aluehallintojen päivä. Silloin keskitytään siihen, että miten alueet voivat vaikuttaa siihen päätöksentekoon ja toimintaan sekä sitten siihen tulevaisuuteen, miltä alueet näyttää. Toinen päivä on tämmöinen temaattinen päivä. Silloin tutustutaan eri tematiikoihin tarkemmin tämmöisten rinnakkaissessioiden ja näiden opintovierailujen ja opintoyritysvierailujen kautta. Ja 3. päivä on varattu sitten näille sisäisille kokouksille. Sen verran haluaisin mainita vielä, että samaan aikaan tämän ERIAF-konferenssin kanssa täällä Seinäjoella järjestetään tämän kestävän ruokajärjestelmän kumppanuusmallia implementoivan Food Paths-projektin vuosikokous, mikä tuo tähän konferenssiin noin 40 osallistujaa. Ja siellä on todella isoja tekijöitä eri ruoka-alan ja elintarvikealan suuryrityksistä, kuten Nestleltä ja Food Drink Europesta. Minä haluaisin muutaman asian antaa teille kotiin viemisiksi, mikä toivon, että olette saaneet kiinni tästä minun esityksestä. Eli ERIAF on Euroopan alueiden verkosto maatalous-, metsä- ja elintarvikealan innovaatioiden puolesta. Etelä-Pohjanmaa on aktiivinen toimija tässä verkostossa ja me pyritään edistämään maakunnan asemaa kansainvälisessä yhteydessä, muun muassa sen kautta, että me vedetään tätä Food Systems ruokajärjestelmätyöryhmää ERIAFin alla. Yhteistyö on voimaa, eli yhdessä tekemällä saadaan meidän oma ääni hyvin kuuluviin ja pystytään vaikuttamaan laajemmin siihen, miltä tämä ruoka- ja elintarvike- sekä metsäalan tulevaisuus näyttää alueellisesti sekä mahdollisesti myös Euroopan laajuisesti. Ja Seinäjoella järjestetään ERIAF-konferenssi ensi viikolla ja tänne on saapumassa noin 180 eri alan asiantuntijaa tänne ERIAFin vuosikonferenssiin sekä tutustumaan Etelä-Pohjanmaahan ja meidän toimintaan täällä. Kiitoksia teille osallistumisesta ja vastaan mielelläni, jos teille nousi kysymyksiä tästä aiheesta.